Moi, mun nimi on Freddy Strömsholm, Siireiveneiden myyntipäällikkö Pohjois-Euroopassa. Ja me ollaan täällä Düsseldorfissa, vuosi on 2024 ja me ollaan juuri lanseerattu meidän uusi SPX 190 sekä perämoottoriversiona että sisäperäversiona. Tutustutaan seuraavaksi tähän veneeseen ja katsotaan vähän, että mitä ominaisuuksia täältä löytyy. Eli perämoottorivaihtoehdot, joko 115 hevosvoimainen Merkkuri tai sitten 150. Uimatasolla on siidekkiä. Design on matchattu tuonne meidän sisustan kanssa, eli se sama muotoilu menee tästä veneestä aina tuonne keulaan asti. Eli ollaan yhdistetty vähän materiaalia sopimaan keskenään tyylikkäästi. Uimatikkaat löytyy täältä takaa, helpottaa uiskentelua ja kun ollaan merellä, kun tullaan tänne avotilaan, täällä on suljettava ovi ja sitten säilytystilaa täällä alla ja sieltä löytyy myös sitten päävirtakytkemet. Todella iso säilytystila löytyy täältä takaa, eli silloin kun meillä on perämoottoriversio, niin tämä tila jää tyhjäksi ja tänne saa laitettua sitten vaikka mitä. Ja kaikki tavara, mitä tarvitaan päiväretkiveneille. Avotilassa on hyvin istumatilaa isommallekin porukalle ja sitten säädettävä selkänoja, millä saadaan sitten selkämenon suuntaan tai toistepäin. Tosi iso säilytyslaatikko löytyy täältä lattiasta. Sinne saadaan tyynyjä, leputtajia, köysiä ja vaikka mitä säilytettyä hyvin. Täältä pelkäjän puolelta niin löytyy sitten pieni säilytystila sekä kuppiteline. Ja sitten kun mennään tänne kuskin paikalle, niin täältä löytyy sitten Merkkurin kaukohallintalaitteet, Fusionin audiojärjestelmä 4 kaiuttimella. Saadaan myös päivitettyä sitten vahvistimella ja subbarilla, jos mieli tekee. Simradin NSX7 löytyy vakiovarusteena. Ja se mikä tässä ei näy on myös se, että täältä löytyy Mercury Active Trim vakiona. Täältä löytyy sitten säilytystilaa, eli sinne saadaan avotilan pöytä ja vähän muuta tavaroita sitten laitettua piiloon. Keulassa on hyvin istumatilaa. Mukavasti istuu 3-4 henkeä tässä, tai sitten jos haluaa loikoilla, niin saa myös sitten jalat laitettua tähän suoraksi. Ja täältä löytyy perinteisesti myös lisää kuppitelineitä ja sitten nämä kaiuttimet täällä edessä. Jos haluaa, niin tähän saa myös auringonottotason lisättyä, niin se tuo taas tilaa yhdelle henkilölle lisää. Keulasta löytyy säilytystila ja sitten lisävarusteena voidaan myös sitten tilata tuohon integroitu ankkuri. Eli tosiaan uutuusmalli nyt tälle vuodelle 2024. Jos haluatte lisätietoa tästä mallista, niin menkää ihmeessä meidän nettisivulle www.siirei.com.